Jussi editoi. No niin, Aksu saa alkoholi silleen ja kuten varmaan monet tässä vaiheessa jo tietää, niin numerot on peruttu. Kaikki on peruttu, että niin. Meidän 10. dokumentti on paussilla. Ei peruttu, vaan paussilla. Se tulee sitten, kun päästään taas juhliin juhannusta normaalisti teidän kanssa. Että nyt on tärkeintä, että kun kerran festarit on peruttu, niin ottakaa kesä iisisti. Pysykää sisällä, että ei alkaa pahene enempää tästä. Niin kuin näin. Ja niin, harmihan tää on. Mutta niin, terveys edellä ja silleen. Hän sanoi, joka polttaa tupakkaa. Mut niin, ei siinä mitään. Otetaan tää kesä happea. Ensi kesänä sitten rykästää 10. dokumentti tulille ja vetää kovempaa kuin koskaan, koska miksei. Et niin, ja Sansa Falkohol, me tehdään meidän päivityksiä sen mukaan, kun me keretään. Et niin, katsotaan nyt, että niinku, tää nyt on, tilanne on tämä. Et niin, sääli, harmi. Kyllähän tää vituttaa, mutta niin, mennään terveys edellä. Ja niin, kauhukimara melko varmasti tulee joka tapauksessa. Ja kyllä me nyt kesän aikana jotain älytöntä keksitään, mitä me teille tuodaan. Että niin, numerodokumentti palaa. Ilmeisesti kanavalle sitten vuonna 2021, että sitä odotellessa tämmönen nopea päivitys. Kiitoksia ja hyvää kesää ja pysykää terveenä.